Mä rupesin lukemaan lukiohistoriankirjoja, että mä nukahtaisin. Mä oon siis tosi pitkään kärsinyt elämässä uniongelmista, että nukahtaminen on ollut aina tosi vaikeeta. Että se on aina vaatinut ihan tosi paljon kulialaisuutta, että on saanut pidettyä mitenkään uniryhmin ja ettei jää jatkuvasti ihan tosi univajeiseksi. Ja se on ihan tosi vaikeeta, kun mä oon iltavirkku ja mulla on just eniten energiaa ja luovuutta myöhään illasta. Niin mä oon yrittänyt alkuvuoden tehdä silleen, että mä menen ennen 11 sänkyyn, jätän puhelimen veksi ja yritän lukea jotain lukiohistorian kirjoja. Mulla oli niinku ajatuksena siinä se, että lukiossa mua ei ihan hirveästi kiinnostunut historiaa ja sieltä on sen takia jäänyt kaikennäköisiä pieniä aukkoja. Mutta nämä kirjat on kuitenkin sen verran helppolukuisia, että toisin kuin joku raskaat historiikin, niin näiden lukeminen ei vaadi mitään ihan yberkeskittymistä. Eli mun tavoitteena on tavallaan samaan aikaan sekä saada sivistettyä itteeni että rauhoitettua mun aivot jotenkin nukkumaan. Mulla on nyt 1,5 kirjaa takana ja tää on toiminut yllättävän hyvin. Mä oon nukkunut paremmin kuin mitä vaikka viime vuonna. Mutta kyllä mä myönnän, että mä joudun vielä pistämään jonkun podin korville siinä vaiheessa, kun mä yritän oikeasti nukkua, ettei aivot lähde jonnekin ylikierroksille, mutta kuitenkin parempaan päin.